pistääkö tässä. Tippuu oman itselle päälle, niin menee sen vielä. Se on kyllä hyvä. Voit huida enemmän depsiä. Mitä? Ranka voi huida enemmän depsiä, mitä enemmän näkyy. Ei sillä ole mitään välimässä. Joo, minus. Ampukka. Minä olen. Niin kyllä. Niinpä. We'll be right back.
kuka? Ei, passi. Tää kävee vankilassa. Tässä Jorma. Siellä näkö rankkeja nyt. Oh, vittu Jorma. Niin, 80 metriä. 4 metriä. Nyt vaan ylös vittu, 3,5 milliä. Come on. Mitä vittu? Puolitoista. Ville. Hei nyt linkillin aika. Meillä on vielä ruoat on. Rosa vähän. Kato helakot menee vittu. Ei me. Mitä hätää? Tappakaa se nyt vittu. Miten se on aina se viimeinen yritys oikein? Oh, miten se pinni on, kun blinkkasi siihen vielä tohon vikkoon? Mä tossa ees kerran. Oi vittu mulle. Ei agility vittu. Vessat kuuluu. Mitä paska? Mitä paska nyt tulee tuntuu? Tuo agility polearmi. Uskallat bissit rinkin. Agility polearmi. Mitä?